Hyvää uutta vuotta. Hyvää joulua ja onnellista. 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 Uutta vuotta. I don't have my glasses. Okay, this is great. Hyvää joulua ja onnellista. Okay, one, two, three. Hyvää joulua ja onnellista. Uutta vuotta. Okay, yeah, sure. Or we can make like this. Uva joulua. Ja onnellista. Uva joulua. Ja onnellista. Uutta vuotta.